No niin, tullaan suuntaamassa kohti Wolfia, tai VFC, mikä se nykyään on. Ja tänään olisi vuorossa aikamoista settiä. Tässä rinta, ojentajat tehdä, päälihasryhmänä ja olkapäät vielä päälle. Eli kaikki työntävät liikkeet poikkeuksellisesti tällä viikolla treenataan vähän eri lailla. Ja eri systeemeillä kuin mä normaalisti reenaan, mutta kaikkea kokeillaan ja tällä saadaan ainakin taas mukavasti lisää sykettä tähän touhuun. Niin. Vielä latausjuomaa ennen treeniä ja sitten ollaan valmiita toimintaan. Aina yhtä pahaa. Eli tänään on tosiaan niin rinta, millä lähdetään liikenteeseen ja siinä tullaan tekemään kovia punneruksia. Samoin ojentajille tehdään kovat punnerukset, olkapäille tehdään hyvin paljon eristäviä liikkeitä. Ei enää niin paljon, mutta kyllä kolme lihasryhmää kun yhdistetään, niin ja kaikki reenataan tosissaan kovaa, niin liikutaan siellä 35 sarjan paikkeilla, mitä tänään tullaan tekemään. Eilen oli selkä hauis yhdistettynä, niin 38 sarjaa paukutettiin meneen ja kyllä se nyt tänään jonkin verran sitten tuntuukin kyllä, että jotain on tehty. Pikkusen alkaa 6 viikkoa takana dietti, alkaa hiukan olennosta kumuloitua väsymystä, varsinkin kun hiilihydraatit on viety pois ja tällä alkuviikko maanantai tiistaina mennään alhaisilla hiilihydraateilla ja huomenna taas nostetaan vähän hiilihydraatteja korkeammalle, samoin torstai ja perjantai. Tosiaan tässä tankkauspäivän ympärillä mennään alhaisilla hiilihydraateilla ja kyllä se vaan jo pikkusen alkaa tuntumaan. Thank you.
Eihän sun Järtsä hiki tullu. Kolmas paita. Treeni on ohitte, 29 sarjaa. Tänään tahkottiin noin 1,5 tuntiin, että nyt on ukko aika loppu ja valmista kauraa. Nyt ei muuta kuin amino palautusjuoma taulu ja puolen tunnin 45 minuutin päästä varsinainen palautusjuoma ja illalla vähän puuroa ja loppuaika vietetään sohvalla tiiviisti selvään. Aamulla jatkuu taas aamulenkkien parissa.